Tervepä terve kaikille. Minä olen Pokemon Sarisartti Suomi. Tämä alun alkaa tubettaa, niin tässä videossa näytän minun ja kortit mitä minun äitini on antanut minulle. Aloitetaanpas. Tässä näin. Ette te näe. Tässä näin on kaikenlaisia kolikoita. Sieltä löytyy jotain boksikolikoita, kaikenlaisia joulukalenterikolikoita. Nämä on ihan kivoja. Näitä olen itse keräillyt tähän. Sitten käytetään sivua. Täältä löytyy tämmöinen. Minä haluaisin tämän valmiiksi, mutta puuttuu muutama palanen. Tuosta. Sitten puuttuu tuota 2. En nyt tiedä mitä ne saa. Varmaan jostain sitten kun menee ainakin korttipaikkoihin. Täällä mulla on Pokemon Topsikortteja. Omasta mielestä tuossa puuttuu Ivysauri, tuossa puuttuu Charmanderi, tuossa puuttuu Sarisarti. Ihan tämmösiä perus Topsikortteja. En nyt tiedä. En muut näitä voi sanoa. Sitten täältä olen tosi huono Pokemon tämmöinen niinku ei tiedä näitä muotoja tosi hyvin, mutta tästä puuttuu 1 ja täältä puuttuu 4 täältä yhdet sivulta. Nekin olisi kiva saada. Täältä en nyt oikein tarkalleen, mutta muistaakseni nämä holokuviot näissä, ehkä tässä ja tässä, niin näiden mun mielestä pitäisi olla arvokkaampia. Niin täällä on Chancelania, tossa on mikä toi Vibeboomer, sitten on Arbokki ja tuolla on Fearonni. Sitten tossa on Nidorani, tuolla on Miautti. Eikö nää on toisessa sivussa, ups. Sorry. Ne vasta toisella sivulla. Eikö vaan vielä seuraava sivu, mä oon ihan sekaisin. Niin täältä löytyy vielä. Tämä on, muistaakseni, sitten täällä on kans lisää näitä. Muistaakseni nämä oli 75 asti. Täällä on Venonatti, Ditkuetti, Miautti. Ja täällä on Golducki. Tuolla on Manke. Tuolla on Primeable, Bolibagi, Borivilli, Borivartti. Sitten tuo seuraava sivulla on sitten tommonen lihapulla, alakasäämi tällä sivulla. Sitten seuraava sivu on minun muistaakseni viimeinen sivu. Täällä on Matchoppi. Siinä Bellsproutti, Weepinbell ja tuossa on Tentacruel. Tossa on Geodude ja tossa niinku herpa sanoo lihapulla. Täällä on perusholoja ja mitä mä oon sanonut noista kalentereista. Eli tossa on Beartikki, Zapdos. Siitä on ihan perus tämmösiä kortteja, mitä tullut Päkistästä tykkään. Tää on mun mielestä todella hieno tää Saitteri. Tai Skytteri, ihan sama miten sanoo. Täällä on Riolu, Beedrill, Tomma sain semmosesta boksista, Armarouge-boksista. Juu, se oli tosi hyvä, kannattaa. Tosi hyvä boksi. Sitten sai muistaakseni EX-kortin, sleevit, semmosen pohjan. Ja täällä on Houndstone, sitten täällä on Tarantule ja tossa on Coaching Fire. Coaching Fire tommonen kortti ja sitten on Dennaskuli. Houndstone. Näin. Ja tässä oli minun ensimmäinen binderi. Otakaapa hetki, otan täältä toisen. Tästä videosta voi tulla nyt vähän pitkä, koska mulla on täällä vielä, tän jälkeen on vielä 4. Eikö näitä on, tää nyt on mun toinen. Täällä on minun mielestä nyt, nämä on minun omia korttejani, tai no ei nyt kaikki. Täällä on minun EX-kortteja, sitten tuossa toisessa mun binderissa on vähän arvokkaampia. Tääkin on aika arvokas, Miuskarata. Tän sain joskus joulukalenterista. Tää mun äiti antoi tän ja sit kans mä sain tän mun äitiltä.
Sitten mä sain ton. Toi oli ihan hauska. Toi skeledirke. Niin, ja sitten täällä on Galvantula EX. Tuossa on Mew V. Tuossa on Lonos Bellibolt EX. Sitten tuossa on Tatsukiri EX. On taas väärä suunta. Tuolla on... Mikäs toi nyt olikaan? Hairflame Max Okerbon EX. Tossa on Toxerity EX. Ja tossa on toinen tommonen samanlainen. Ja tossa on Jatskun EX. Tää on ihan tämmösiä normaaleja EX-kortteja. Sitten on Makarko EX. Hisuan Lillicant V-Stari. Tommonen. En muista mistä nää seteistä on. Pikachu EX ja Morpeko V. Tonkin sain mun äitiltä. Toi tuli siitä, mitä mä puhuin aikaisemmin, siitä EX Armaruke-boksista. Toi tuli, en muista mistä setistä, mutta sain tämmösen Aceberg-kortin. Sitten täällä on ihan perus holo, non-holo. Tää on tullut kalenterista. Sitten toi on tullut, en tiedä mistä. Paldea Wooperi, Crowny, ihan tämmösiä normi, missä on tommonen hieno tämmönen, ette varmaan nää, mutta tällainen, tiedä tätä sanotaan, holokuvio varmaan. Voodoo, ja sitten tää oli hauska, mulla ei ole yhtäkään ollut tämmöstä, niin oli kiva, että sai tommosen. Sitten toi ei ollut joulukalenterista, mutta on sen Chienpao EX, tämmönen joulukortti. Täällä on Tilmax Okerbon EX, ja ton mä sain joulukalenterista, ja mä sain tän siitä, olisiko Twilight Masquerade-setistä, niin kuin ne 2 aikaisempaakin. Glaceon V, Ace V, noin on saatu joulukalenterista. Tää koko sivu on joulukalenterin tavaroita. Haluaisin ottaa nää tänne, koska näillä on hiukan arvoa. Glaceon VMX, tää on tosi hauska. Sitten on Alulan Vulpiksi, joka on myös joulukalenterista, niin kuin toikin. Ja tossa on tommonen stämppi. Sitten tää on kans joulukalenterista. Ja niin on kans, sori tuli vähän käsi eteen, toi. Ja tässä oli minun oma binderi, mitä on saanut kerättyä. Tässä on minun toinen binderi, missä on vähän kivempiä kortteja. Juu, niin kuin nimessäni lukee, että olen Charizardin tykkääjä. Niin eka sivu oli ihan kiva. Mä sain nää kortit siitä, mistä tulee se Charizard-figuuriboksi. Charizard, en muista mikä. Mutta mulla on tulossa joku kohta uusi Charizard-boksi, niin siitäkin tulee varmaan ehkä sit videota. Mä en nyt oikein osaa editoida, niin mä vaan kuvaan ja sit voitte skippailla, jos ei kiinnosta. Golden Nico EX, tää on tosi kiva. Sitten oli, en muista onko tää full artti, Kyxikar, toikin on kanssa varmaan full artti. Mortis Conviction. Ton mä sain sit Charizard-boksista. Tää on ihan promo. Sitten täällä on Aaplin, tää on tosi kiva. Sitten on toi on mun yksi ehkä harvinaisimmasta. Ja sitten on Klaffi. Sitten täällä on Pokeball-reversejä. Eiku Pokeball-holoja. Toi. Sitten mä haluaisin tänne laittaa, koska toi on mun mielestä todella hieno. Toi Hitmonlee. Niin toi on tosi hieno. Olisiko toi nyt taas sellainen holokortti? Sitten täällä on taas, tykkään myös todella paljon. Niin siellä on taas yksi saitteri. Odottakaapas hetki. Sitten tässä on minun äitin lapsuuden kortteja. Eli täällä on Mewtwo V, sai jostain. Tossa on tommonen Pokemon-stämppi. Niin tän sai jostain niinku... En muista mistä tää oli saatu. Sitten on ihan normi äitin lapsuuden kortteja. Toinen Mewtwo V. Tässäkin on Mewtwo jostain vähän uudemmasta setistä. Venakkaus. 2008 vuodelta. Sitten nämä mun mielestä on 998. 996 ja 998. Sitten täällä on Blastoise. Tossa on Dark Blastoise. Tossa on Blastoise. Tossa on kans yksi Blastoise. Ja tässä on Blastoise. Nämä on base setin Blastoise. Tai no ei nyt ihan nämä kaikki. Yksi meni äitiltä. Meni kreidaukseen. Misty Psyduck todella hieno. Misty Horsia myös todella hieno.
Mistin mäsikarppi ja sitten on Mistin siili. Seuraava sivu. Täällä on Mistin Staryu, Mistin toinen Staryu, Mistin Poliwagi, sori, ja toinen Mistis Poliwagi. Plains Growlithe, Plainsin Ponita, Brox Geodude, sitten on myös Plainsin Noissa on tommonen stämppikortti. Sitten näissä Mistin, kun tää ei ollut Mistin, tää oli Plains-tyypin. Ja onks tää noissa? Tossa on tommonen Mistin. Eniten tykkää ehkä tästä Brokin korteista. Nää on mun mielestä tosi hienoja. Kookas Screameri, Kookas Pitkeo, mikä sitä oli? Kookas Supatti ja Kookas Ekans. Sabrina ja Abra. Mikä toi oli? Sabrina Psyduck. Sitten on Sabrina Ghastly ja Sabrinas Haunteri. Todella hienoja kortteja. Giovanni Nidora, niin mä nyt näytän, niin ei tule ihan kovin pitkää videota. Tää todella siisti Giovannin Magikarppi. Sitten on ihan tommosta. Elikas Odyssey, Elikas Gloomy. Olen saanut nämä äidiltä itselle. Nämä on kyllä vielä äiti, mutta sain nämä, niin olen todella kiva. Tuossa on Mialtti, tuossa on Minchina, tuossa on Erikas Wigglypuffi. Tuolla on Tratina, tuolla on Borigoni. Tuossa on Mialtti ja tuossa on Rattata. Seuraava sivu. Täällä on Abra, Glimmer, Mankeu ja Psyduck, sori. Odyssey, Blindix Jolteon, Jolteoni ja Jolteon. Kenen mielestä olisi kiva saada tämä Jolteon, mutta Prismatic Evolution setistä. Se on ihan sairaan kallis ja todella harvinainen ja boosterit joka paikassa loppuu. EV:n First Editioni Team Rocketti EV. Tää on mun mielestä todella harvinainen. Sitten on tossa EV kans. Nää ois niin hienoisia Prismatic Evolution. Tässä on kans EV. Täällä on Umbreon. Tuolla on Darks Flareoni. Ja tuolla on taas yksi lisä EV. Ja tämäkin oli tämäkin oli kans Team Rocket setistä, koska tuolla on tollanen R. Niin sen tietää, että on Team Rocket setistä. Täällä on Growlitteja aika monta. Voin tästä nyt kuvata eri setein Growlitteja. Tai saman setin, mutta eri kuin. Tuossa on Miautti ja Inkei. Tuossa on Miautti ja Persiani. Tuolla on, mikäs toi onkaan? Houndouri. Sitten on tommonen Houndouri ja tommonen. Tommonen Houndoumi. Niin nää oli Houndoumeja. Niin, Houndoomi. Tossa on Houndoomi ja tossa on Karvanha. Karvaton mies. Tässä on minun mielestäni yksi minun lemppareistani. Toi on tosi harvinainen. Mia ton ei saanut musta kuin jostain vanhanaikaisesta. Jatketaan. Pikachu-stämppikortteja. Sitten täällä on Jigglypuffi, Dragonite. Jep. Täällä on Pikatsuja todella monta. Ja tästä lähti Venusauri. Ei ollut sitä First Editionia. Olisiko ollut 3 sinne sitä First Edition stämppia. Sitten on sama Charizard lähti ja myös Blastoise lähti kreidaukseen. Ja itseltä lähti jos tiedätte, Sylve on siitä Evolving Skies-setistä. Sitten lähti Whitney, en muista mistä setistä. Sekin oli joku tosi vanhanaikainen setti.
Ja mä olin saanut joskus, mun äiti oli ostanut ne vanhasta Nikle Toy Rassista. Niin. Sandless Nidoranni, tämmösiä ihan peruskortteja. Tää on mun mielestä todella siisti tää Nidokingi. Tuo on Clefairy. Tommosta. Tässä videosta tuli vähän pitkä, mutta halusin esitellä minun korttini, mitä olen saanut itse kerättyä tai äitini on antanut minulle. Miautti Persian. Toivoisin, että ehkä jos joku voisi tehdä kaskemin näihin minun videoihin, niin olisi kiva, että kaskeminkin näkisi. Ja lähetin muuten Kaskemillekin mitä se oli, fanipostia. Toivottavasti Kaskemin näkee ne. Tämmöisiä. Täällä on vehtityypin, vesityypin ja kaikkia tällaisia pokemoneja. Kivityyppiä, nyrkkityyppiä. Jep, juuri tällaisia kortteja täällä on. Ja täällä... Oho, nyt meni vähän huonosti, sori. Hypno, Krabi, Klingeri, Drowsinitti, Onyxi. Tää on tosi hieno. Ups, väärä paikka. Tää Genkari. Todella siisti. Koska ite Genkari on mun lempi. Mut Charizardi, siis aivan lempparista lempparein, niin siis kaikki artit kaikki. Executoria, Hitmonlee, Hitmonchanni, Lictunni, Koffing, Weezing, sori, Rhyhorn, Rhydon, Chansey, Tankela, Kangaskhan, Horsea. Ja tossa on Seadra. Mä nyt näytän tästä niin sanan nopeammin tää video loppuun. Ois kiva, jos katsoitte tää video loppuun ja jätte sitten tykkäystä video ja tilaisitte kanavan. Oisin siitä todella tyytyväinen. Niin voin sitten kuvata teille videoita lisää. Vaikka nyt aloitinkin, mutta olisi kiva, jos tilaisitte kanavani. Ja laittaisitte tykkäysvideoja ja jakaisitte ystäville. Niin saataisiin enemmän tilaajoita. No niin, ja täällä on minun mielestä kaikki evolutionit. Ei oo sama settiä. Vaporeon, Jolteon, Flareon, Espeon, Umbreon, joka on tosi harvinainen siinä Prismatic Evolution-setistä. Glaceon, Leafeon ja Sylveon. Kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Ja nähdään sitten ensi videossa. Tämän jutun tarkoitus oli, että näytän kaikki minun ja minun äitini antamat minun Pokemon-korttini. Kiitos kaikille, että katsoitte videon. Moi moi!